Tervetuloa opiskelemaan Suomen keskiajan historiaa. Eli Suomen keskiaika on aiheena tällä videolla. Keskiaika tarkoittaa aikakautta vanhan ajan ja uuden ajan välissä tai keskellä. Se nimitys on syytä tuntea, koska. Keskiajalla Suomessa tapahtuu tiettyjä muutoksia, jotka, jotka vaikuttaa sitten siihen, minkälainen maa Suomesta tulee. Muistat esihistorian oppitunnilta, että esihistorian aikana Suomessa ei ollut mitään yhtenäistä Suomen valtakuntaa, vaan Suomen alueella asui heimoja, kukin vähän omalla alueellaan. Ja joskus nämä heimot tekivät yhteistyötä, tai näiden heimojen ihmiset tekivät yhteistyötä sotaretkiä käydäkseen, tai. tai Ä, mäkilinnoja, linnoituksia ä, rakentaakseen. Mutta enimmäkseen ihmiset elivät pienissä yhteisöissä, ei ollut kaupunkeja ja ei ollut mitään yhtä suomalaista valtakuntaa. Tämä on tärkeää ymmärtää. Ei ollut mitään yhtä Suomea. Oli, oli ä, Suomea ja Suomen murteita ja ja saamea puhuvia, äö, puhuvia ihmisiä vähän eri, eri alueilla. Pohjoisemmassa asui vähemmän ihmisiä, etelässä ja lännessä vähän enemmän ihmisiä. Mutta mitään yhtenäistä suomalaista valtakuntaa, valtiota, kuningaskuntaa ei ollut. Mutta keskiajalla tämä alkaa muuttua, koska Itämeren ympärille syntyy voimistuvia valtioita. Eli tämä valtioiden kehitys käynnistyy kuitenkin Itämeren ympärillä meidän naapurialueillamme, jos niin sanoisi. Eli kun suomalaiset asuttivat tätä Suomen niemeä ja, ja sen. Mm, sen tota, tämän suuren laatokan järven ää, alueita. Puhutaan varsinaissuomalaisista, hämäläisistä ja karjalaisista. Ja sitten saamelaiset asuttivat Suomea laajalti, oikeastaan alun perin ihan etelästä lähtien tuonne pohjoiseen Suomeen asti, niin kun meidän naapurimaihin alkaa kehittyä kuningaskuntia, eli yhtenäisempiä valtioita, niin ne alkavat kiinnostua Suomen alueesta. Ruotsi syntyy syntyy tuonne kes nykyisen keskiruotsin alueelle. Ruotsiin syntyy yhtenäisempi kuningaskunta. Kuningas pystyy yhdistämään useita heimoja valtansa alle ja johtamaan heitä, heitä yhdessä. Ja Ruotsin lisäksi ää, itäpuolelle, Itämeren itäpuolelle syntyy Novgorod-niminen valtakunta. Voisi oikeastaan nimittää sitä vanhaksi Venäjäksi. Novgorod oli, oli, ikään kuin vanha Venäjä, joka, joka, jonka keskuksen oli Novgorod-niminen kaupunki. Ja se syntyy tänne Suomen, Itä-Suomen kaakkoispuolelle. No nyt kun nämä kaksi meidän naapurialueellemme syntynyttä valtiota, valtakuntaa, katsoo karttaa, joita oikeastaan silloin ei ollut, mutta ne ajattelee tätä aluetta, joka on tämän meren yläpuolella, niin mitä ne oikeastaan ajattelevat? Niitä kiinnostaa ensinnäkin se, että suomalaisia voisi verottaa. Eli tällä alueella asuvia asuvia ihmisiä voisi verottaa se valtio, joka saa sen alueen haltuunsa, tai se kuningaskunta, joka pystyy tuomaan omat sotilaansa ja oman, oman valtionsa tälle alueelle. Eli ne näkivät verotusmahdollisuuksia suomalaisissa. Toinen asia, jota ne miettivät, oli, että kumpi saa levittää oman kirkkonsa, oman uskontonsa suomalaisten alueelle. Sekä Ruotsi että Novgorod molemmat olivat kristinuskon piiriin tulleita maita, kristittyjä maita niin sanotusti, niissä oli kristinuskosta tullut, Pääuskonto, mutta ne kuuluivat eri kirkkokuntiin. Niiden kristinusko oli, oli erilaista. Ruotsissa oli, Ruotsissa oli läntinen katolinen kristinusko ja Novgorodissa oli itäinen ortodoksinen kristinusko. Eli siis molemmat olivat Kristillistä, kristillisiä kirkkokuntia, mutta eri kirkkokuntia, jotka kilpailivat myös siitä, kumpi saa käännyttää suomalaiset oman kirkkonsa jäseniksi. Ja näin nämä kaksi valtakuntaa, Ruotsi ja Novgorod, joutuvat lopulta jopa sotaan keskenään. Suomen, Etelä-Suomen alueiden hallinnasta. Ruotsalaiset, siinä vaiheessa jo suomalaisetkin, tekevät sotaretkiä Novgorodin alueelle. Novgorodilaiset tekevät sotaretkiä Suomen alueelle ja aina Ruotsiin asti. Ja tämä sota rasittaa molempia osapuolia, ne lopulta pitkien vaiheiden jälkeen päätyvät tekemään rauhan. Ne tekevät rauhan Ruotsin ja Novgorodin välille ja se rauhan raja tulee kulkemaan tätä viivaa pitkin keskeltä nykyisen Suomen aluetta. Silloinhan sellaista Suomea ei tietenkään ollut. Eli Pähkinäsaaressa sovitaan rauhasta vuonna 1323. Ja näin syntyy ensimmäinen itäraja, tämmöinen selkeästi sopimukseen perustuva raja Suomen itärajaksi. Ja Suomella nyt tarkoitetaan tätä Ruotsin yhteyteen tullutta Suomea. Tämän itäpuolella, varsinkin Karjalassa, asui, asui karjalaisia, jotka siis nyt olivat Novgorodin ö, vaikutuspiirissä. Ja rajan itä- ja pohjoispuolella asui ihmisiä, jotka, jotka puhuivat usein saamen kieltä ja elivät, elivät pyyntikulttuurissa metsästeinä ja keräilijöinä. Vielä tuossa vaiheessa. Eli toisin sanoen Ruotsi voittaa kilpailun Suomesta. Ruotsi saa suuremman osan, Ruotsi saa tärkeät osat eteläistä ja läntistä Suomea, ne osat, joissa maanviljelystä harjoitettiin jo laajemmin. Ja Novgorod saa oikeastaan. Öö, osan tuosta Karjalan alueesta. Tuolla pohjoisessa sillä oli vielä vähemmän merkitystä tässä vaiheessa, kun siellä asui vähemmän ihmisiä ja ja liikkuminenkin sinne oli hankalaa. Omasta vihkostasi löydät tämän saman kartan yksinkertaistettuna. Tämä Pähkinäsaaren rauhan raja Novgorodin ja Ruotsin välillä siis ensimmäistä kertaa selkeästi määrittelee sen, että suuri osa Suomesta kuuluu Ruotsin kuningaskuntaan. Ruotsista tulee siis valtio ja kirkko. Suureen osaan. Silloista Suomea. Ruotsista tulee siis Ruotsin kuningaskunta ja katolinen kirkko Suomeen. Kyllähän kristittyjä ja kristillisiä yhteisöjä oli, oli syntynyt Suomeen jo vähän aikaisemmin kaupan vaikutuksesta, mutta nyt Ruotsin kuningaskunta tulee, tulee Suomeen ja alkaa perustaa siis poliittisen vallan tälle alueelle. Ja Suomeen aletaan rakentaa seurakuntia ja kirkkoja, eli kristinuskon, kristinusko tulee ikään kuin voimakkaammin ja kirkon organisaatio tulee Ruotsista Suomeen tänä aikana. Mutta Novgorodin ortodoksinen kristinusko, kyllä esimerkiksi vaikuttaa näillä alueilla, joissa, jotka nytkin ovat vielä osittain osa nykyistä Suomea. Ja siksi Suomessa tänä päivänä on, on varsinkin Itä-Suomessa ortodoksi kristittyjä suhteellisesti paljon. Se on perua suurelta osin hyvin kaukaiselta ajalta, kun, kun Ruotsi ja Novgorod, Novgorod kilpailivat siitä, kumpi saa oman, omaan haltuunsa nämä Suomen alueet ja kumpi saa tuoda oman kristinuskon muotonsa näille alueille. Ja voisi sanoa, että Suomesta tulee Ruotsin Kuningaskunnan ydinalueita keskiajalla. Puhutaan nyt oikeastaan 1300 luvusta. Ruotsi ottaa haltuunsa nämä alueet ja näille alueille alkaa kehittyä kaupunkeja, joista tulee tärkeitä tämän Ruotsin valtakunnan kaupunkeja. Tärkeimpänä Turku Turusta tuli, vaikka kaupungit yleisesti jotain olivat aika pieniä tuohon aikaan, niin Turusta tuli aika merkittävä Ruotsin valtakunnan kaupunki ja tavallaan myös Suomen, Suomen tärkein kaupunki keskiaikaisessa Suomessa. Toinen tärkeä kaupunki oli Viipuri, joka sitten, sitten äh, sijaitsee aivan itäisessä Suomessa. Ähm, ja on tavallaan sellainen oli tässä vaiheessa kaupunki, joka joka myös ikään kuin suojasi itäistä Suomea koko Ruotsin valtakuntaa sitten Novgorodia vastaan. Keskiajalla Suomeen rakennettiin paljon linnoja. Linna oli tämmöinen pääasiassa kivistä, tiilestä rakennettu sota Varustus, sotarakennus, joissa pidettiin sotilaita, sotajoukkoja ja jotka auttoivat verojen keräämisessä. Linnoihin koottiin verot sen linnan alueelta, ja nämä linnat tavallaan voimistavat sitten Ruotsin otteen. Suomen alueesta. Kun alueella oli vahvoja linnoja sotilaineen, niin voitiin olla varmoja, että Novgorod ei voisi ottaa alueita sotilaallisesti itselleen. Ja toisaalta tiedettiin, että jos suomalaiset alkavat kapinoida Ruotsin valtakuntaa vastaan, niin, niin kapinat on mahdollista mahdollista tukahduttaa sotilasvoimalla. Nämä linnat, jotka tässä kuvassa näet, niin ovat vasemmalta alkaen Turun linna, Hämeen linna, sitten oikealla alhaalla on Viipurin linna ja sitten keskeään loppupuolella rakennettiin Olavin linna, Savonlinnan kaupunki. Nämä linnat siis tavallaan vahvistaa sen kuningaskunnan otteen Suomen alueesta. Ja Nämä linnan herrat, eli linnojen päälliköt, linnojen johtajiksi ähm, nousevat aateliset, eli yhteiskunnan yläluokkaan kuuluvat miehet olivat keskään yhteiskunnassa Suomessa, siellä huipulla ikään kuin ylimpinä. Linnojen johtajat olivat tärkeitä koko yhteiskunnassa, he olivat tärkeitä aatelisia, ja linnan herroina he pystyivät keräämään veroja omiin tarpeisiinsa myös ja oikeastaan aika paljon johtamaan elämää sillä oman. Linnansa alueella. Aatelistoon eli yhteiskunnan yläluokkaan pääsee keskiajalla varustamalla ratsusotilaan. Se tarkoittaa sitä, että jos henkilöllä oli tarpeeksi varaa ostaa hevonen Ostaa sotilas ja sotilaalle, palkata sotilas ja ostaa hänelle aseet ja maksaa hänen palkkansa, niin hän pääsi aatelistoon. Eli aatelistoon pääsee varustamalla sotilaan ja hevosen tai palvelemalla siinä tehtävässä itse. Ja tällä tavalla palvelemalla kuningasta pääsee ikään kuin yhteiskunnan yläluokkaan. Aatelisto rikastui oikeastaan sen vuoksi, että he olivat itse vapaita veroista. Eli aateliset eivät maksaneet veroja kuninkaalle, vaan he ikään kuin keräsivät itse veroja niiltä alueilta, joita he omistivat. Aatelisto siis keräsi itselleen veroja, ei maksanut niitä. Aatelisto hoiti myös yhteiskunnan tärkeitä virkoja, tehtäviä, sotilasvirkoja, mutta myös muita, muita tärkeitä virkoja. Öö, keskiaikaisen valtion hallinnossa. Toinen rakennustyyppi, joita tänäkin päivänä Suomessa näkee, ovat kivikirkot. Keskiajalla rakennettiin Suomeen paljon kivikirkkoja. Keskiaikaiset kivikirkot kertovat siitä, että Uskonto oli hyvin tärkeä osa ihmisten elämää keskiajalla. Tässä äh, kuvassa näet papin tai piispan kastamassa suomalaista sotilasta kristinuskoon. Eli, eli kristinusko, kun se tulee keskiajalla voimakkaasti Suomeen, niin se eteni sitä kautta, että suomalaisia kastettiin kristinuskoon, eli he, heidät käännytettiin kristinuskoon. Suomessa tämä käännyttäminen tapahtui enimmäkseen rauhanomaisesti, mutta Suomen lähialueella Baltiassa usein saksalaiset öö, Kristityt ritarit pakottivat ihmisiä ottamaan kristinuskon omaksi uskonnoksen. Eli puhutaan tämmöistä pakkokäännytyksestä. Mutta ruotsalaisten Suomessa tekemä käännytystyö, lähetystyö, oli todennäköisesti harvemmin väkivaltaista, vaan perustui useimmin vapaaehtoisuuteen. Nämä keskiaikaiset kivikirkot, tässä esimerkkikuvassa Hollolan keskiaikainen kivikirkko, ne ovat, ne ovat parhaimmillaan tosi kauniita kivestä ja tiilestä rakennettuja, suuriakin rakennuksia, joissa on usein jyrkkä, terävä katto ja koristeellisia koristeelliset seinät. Ja näitä on kymmeniä säilynyt Suomessa hieman alle sata keskiaikaista kivikirkkoa. Myös lähellä Helsinkiä näitä löytyy. Sisältä keskiaikainen kivikirkko saattaa tänä päivänä näyttää tältä. Huomaat seinillä olevat maalaukset. Näihin, näiden kivikirkkojen seinille maalattiin usein tapahtumia raamatusta tai Kristillisestä historiasta. Tämähän kertoo siitä, että keskiaikainen kulttuuri perustui paljon kuviin, koska eivät ihmiset osanneet juurikaan lukea, hyvin harva osasi lukea tuohon aikaan. Silloin kansaa opetettiin. Opetettiin kristinuskoon, kristinuskon tapahtumista kerrottiin kuvin. Kun keskiaikainen ihminen tuli kirkkoon Jumalan palvelukseen, niin hän saattoi näitä kuvia katselemalla ja ihmettelemällä oppia kristinuskon tärkeimpiä kertomuksia. Tärkeää on ymmärtää, että uskonto oli mukana keskiään ihmisen elämässä todella monella tavalla, varsinkin nyt ainakin Etelä- ja Länsi-Suomessa. Osassa Suomea elettiin ehkä, ehkä, hyvinkin kaukana näistä, näistä keskuksista ja, ja äh, vanha suomalainen äh, luonnonuskonto, muinaissuomalainen, muinaissaamelainen uskonto säilyi kyllä, kyllä myös, ähm, myös kristiuskon rinnalla ja pohjoisessa ja idässä paljon pitempään kuin lännessä ja etelässä. Tärkeää on ymmärtää, että kirkko ei ollut keskiellä vain uskonnollinen laitos, vaan kirkko järjestää oikeastaan paikallishallinnon, sen hallinnon, jota tänä päivänä hoitaa valtio. Eli kirkko oli, oli, tietyllä tavalla, tavalla sosiaalitoimi, koulutoimi. Kirkko saattoi auttaa seurakunnan köyhiä ihmisiä. Kouluja, kouluja eivät käyneet kaikki lapset, vaan ehkä varakkaampien lapset. Koulut olivat kirkkojen yhteydessä kirkko piti kirjaa ihmisistä. Kirkon papit myönsivät todistuksia. Kirkko, kirkon kautta saatettiin, kirkossa saatettiin neuvoa ihmisiä terveyden hoidossa. Eli kirkko oli vähän niin kuin, se oli paljon laajempi asia kuin mitä se on nyt. Se hoiti useimpia asioita, mitä tänä päivänä hoitaa kunta tai, tai kaupunki. Keskiajan kulttuuri oli, oli kristillinen. Erityisesti juuri Etelä- ja Länsi-Suomessa kristinusko vaikutti keskeään ihmisen kulttuuriin. Öö, ja mikä on tärkeää ymmärtää on se, että, että se oli nyt samaa kulttuuria, joka vallitsi Ruotsissa, mutta myös Keski-Euroopassa, Saksassa, Ranskassa. Eli keskiajalla Suomi tulee osaksi länsi-eurooppalaista kulttuuria, kristillistä kulttuuria. Puhutaan yhtenäiskulttuurista, mikä tarkoitti sitä, että samat tavat, samat arvot, sama tapa ymmärtää maailmaa, samat kertomukset, samat pyhimykset, ne tunnettiin, ne tunnettiin Ranskassa ja ne tunnettiin Suomessa. Eli Länsi-Euroopasta muodostuu tämmöinen kristillinen yhtenäiskulttuuri. Itä-Euroopassa, Venäjällä kristinusko oli ortodoksista kristinuskoa ja se erosi joiltakin osin tästä läntisestä. Ne ovat ikään kuin osittain eri kulttuuripiirejä. Myös, myös poliittisesti Itä-Euroopassa tapahtui, tapahtui muita asioita keskiajalla. Suomalaisia osallistui tämmöisille pyhiin vaelluksille, Eurooppaan, Euroopan kristilliseen keskuksiin. Rooma oli tärkeä kaupunki, jossa Paavi asui. Sitten oli myös Jerusalem, pyhällä maalla ja Santiago de Compostela, nykyisessä Espanjassa. Nämä olivat tämmöisiä kristillisen pyhiinvailuksen kaupunkeja ja myös Suomesta lähdettiin pyhiinvaelluksille näihin kaupunkeihin. Tietenkin täytyy olla hieman varakkaampi henkilö, joka pystyi kustantamaan tämän matkan. Eivät, eivät kaikki sitä tehneet, mutta meillä on lähteissä mainintoja myös suomalaisista, jotka, jotka vierailivat Euroopan kristillisissä keskuksissa pyhiinvaeltajina. Ja näin, näin tämä yhtenäiskulttuuri Siirtyy myös osaksi suomalaista kulttuuria. Suomeen rakennettiin keskiajalla luostareita. Luostari on tämmöinen rakennus, jossa, jossa rukoillaan ja tehdään työtä. Luostareissa työskentelee ja asuu. Munkkeja tai nunnia, eli miehiä tai naisia, jotka ovat lupautuneet elämään naimattomana koko elämänsä luostarissa. Eli tämmöisiä luostareita syntyy tai perustetaan myös Suomeen, ja niistä tulee tärkeitä kristillisen kulttuurin keskuksia myös myös sitten Suomessa. Kirkon johtaja oli Turun piispa. Piispa oli, oli ä, kirkon, kirkon, ylin johtaja, papiston johtaja. Ja ensimmäinen piispa oli Turun, Turun piispa, ä, josta tuli, joka oli myös hyvin voimakas yhteiskunnallinen Vaikuttaja ja hahmo. Eli katolinen kirkko oli voimakas ja tehokas kulttuurinen, kulttuurinen laitos, uskonnollinen laitos, ja sen johtaja Suomessa oli monella tapaa myös suomalaisen yhteiskunnan johtajia. Turun piispa oli koko Ruotsin valtakunnassa yksi niistä henkilöistä, jotka saivat päättää valtakunnan tärkeimmistä asioista. Eli on tärkeää muistaa, että kirkko, katolinen kirkko keskiajalla oli myös yhteiskunnallinen vaikuttaja, mitä suurimmissa määrin. Papit pappienhan täytyy osata kristinuskon asiat, heidän täytyy osata, osata lukea ja kirjoittaa ja heidän täytyy osata opettaa ihmisille saarnata kirkossa ja niin poispäin. Papit saivat koulutuksensa Euroopan yliopistoissa keskiajalla. Eli Suomestakin lähti lahjakkaita nuoria, heidän perheensä täytyy olla varakas, jotta rahat tähän kaikkeen opiskelu järjestyy tai heidän täytyy saada joltakin varakkaalta henkilöltä tukea näihin opintoihinsa. Mutta jos nämä varat järjestyivät, niin nuorilla miehillä oli mahdollisuus opiskella papiksi Saksassa tai Ranskassa, joidenkin Italiassa. Ja kun he palasivat Suomeen, niin he hoitivat papin tehtäviä. Ja tämäkin kertoo siitä, kuinka keskiaikainen kulttuuri on yhtenäiskulttuuria eri maiden välillä. Eli Suomestakin lähdettiin Keski-Euroopan yliopistoihin opiskelemaan. Ja tällä tavalla Suomesta, tälläkin tavalla Suomesta tulee osa länsi-eurooppalaista yhtenäiskulttuuria. Papisto eli kirkon työntekijät oli, oli, toinen yhteiskunnan ryhmä eli sääty. Keskiaikainen yhteiskunta, niin kuin tästä kolmiosta näet, niin rakentui säädyistä, eli Ylempänä ja alempana olevista ihmisryhmistä. Ja papit, kun he palvelivat kirkkoa, he palvelivat myös kuningasta ja valtiota, ja heidän, he olivat yhteiskunnallisessa järjestyksessä ylhäällä oma ryhmänsä, sen aateliston jälkeen. Tässä kuvassa näet maalauksen Porvoosta ja siinä näet tämän kauniin Porvoon keskiaikaisen kivikirkon. Porvo oli yksi kuudesta Suomen keskiaikaisesta kaupungista. Suurin ja tärkein oli Turku. Viipuri oli toinen hyvin tärkeä keskiaikainen kaupunki, Muistat esihistoriallisesta ajasta, silloin vielä kaupunkeja ei ollut, mutta nyt oli alkanut syntyä kaupunkeja. Ne syntyivät enimmäkseen Suomen rannikolle, josta oli hyvät kauppayhteydet muihin maihin, varsinkin Saksaan, koska keskiajan kauppa, keskellä Itämeren kauppaa hoitivat Saksalaiset. Saksassa oli pieniä mutta ö, rikkaita kauppakaupunkeja Pohjois-Saksassa, joissa asui kauppiaita, joiden omistamat kauppalaivat kulkivat sitten Itämeren muihin maihin, niiden kaupunkeihin myivät ja ostivat. Ja tällä tavalla myös Suomen kaupunkeihin muuttaa saksalaisia kauppiaita. Keskiajalla saksalaisia oli Suomen kaupungeissa hyvin paljon, ja he toivat Suomeen saksalaisen kaupunkikulttuurin. Muun muassa ilmeisesti oluen paneminen eli olutjuoman tekeminen tulee sitä kautta, että saksalaiset toivat tämän Tämän ä, Suomeen. Myöhemmin nämä Suomeen muuttaneet saksalaiset yhdistyivät muuhun väestöön, ruotsalaisiin ja suomalaisiin, ja, ja tulevat osaksi samaa, samaa väestöä. Mutta mielenkiintoinen asia, jota ei usein tule ajatelleeksi, että Suomen kaupunkien historia on, on siitä on Iso osa saksalaisten kauppiaiden ä, historiaa. Kauppiaat ja käsityöläiset, jotka asuivat kaupungeissa, heitä nimitettiin porvareiksi. Porvarit. Porvarit oli kolmas sääty, eli kolmas keskiaikaisen yhteiskunnan ihmisryhmä. Ähm, Heillä oli omaa kauppaa kaupungeissa tai sitten he valmistivat jotain esineitä ja myivät niitä kaupas, äh, kaupungeissa vieraileville äh, ihmisille. Suurin osa ihmisistä kuitenkin oli maan viljelijöitä, asuivat maalla ja viljelivät maata, pitivät, pitivät karjaa. Ja vielä tuohon aikaan monessa osassa Suomea metsästettiin ja keräiltiin. Ne olivat yhä tärkeitä elinkeinoja nekin. Reilusti yli 90 prosenttia ihmisistä oli maanviljelijöitä. Näitä maanviljelijöitä nimitettiin talonpojiksi, talonpojat. Talonpojat monessa Euroopan maassa eivät olleet vapaita muuttamaan ja päättämään omasta elämästään, mutta Ruotsi-Suomessa talonpoikien asema oli parempi. He pysyivät vapaina, he säilyttivät vapautensa koko keskiajan Suomessa samaan aikaan kuin muualla Euroopassa. He saattoivat usein tulla ikään kuin maanomistajan omaisuudeksi. Talonpojat olivat ruotsalaisessa, suomalaisessa yhteiskunnassa neljäs sääty. Eli talonpojat olivat yksi ihmisryhmä tässä säätyyhteiskunnassa, joille oli määrätty tietty asema ja tietyt oikeudet ja velvollisuudet. Tärkein velvollisuus oli maksaa veroja. Talonpojat maksoivat, maksoivat veroja maanomistajilleen, eli niille ihmisille, jotka omistivat sen viljeltävän maan. Jotkut ovat, olivat itsenäisempiä talonpoikia kuin toiset. Talonpoikien elämä oli, oli köyhää ja yksinkertaista. Mutta toisaalta keskiajalla Suomessa väestö lisääntyy, eli voidaan myös ajatella, että keskiaika oli osittain myös hyvää aikaa suomalaisessa yhteiskunnassa ja talonpoikien verot, verorasitus, jota he joutuivat maksamaan, maksamaan niin oli keskiajalla vielä aika kohtuullinen verrattuna myöhempiin aikoihin. Eli nyt tässä yhdessä, tässä yhteiskuntapyramiidissa neljä keskiajan yhteiskunnan säätyä. Sääty tarkoitti siis ihmisryhmää, jolla oli tietyt oikeudet, tietyt velvollisuudet keskiajan yhteiskunnassa laki määritteli tämän yhteiskunnan järjestyksen oikeudet ja velvollisuudet. Ja tämä säätyyhteiskunta oli hierarkkinen, eli Siinä ei ajateltu, että ihmiset ovat lähtökohtaisesti tasa-arvoisia tai että kaikki ovat ikään kuin samanlaisia kansalaisia. Ei. Siinä ajateltiin, että Jumala oli asettanut yhdet ihmiset johtamaan yhteiskuntaa ja toiset ihmiset tekemään muita asioita ja palvelemaan ja maksamaan veroja. Säätyyhteiskunta oli siis keskiajan yhteiskuntamalli. Tärkeä tiedostaa tämä aukeaman lopulla kerrottava asia, että keskiajalla Suomesta, Suomen alueesta tulee osa eurooppalaista yhtenäiskulttuurin aluetta. Eli kun Ruotsista tulee Ruotsin kuningaskunta ja katolinen kirkko, niin Suomi ikään kuin yhdistyy länsi-eurooppalaiseen kulttuuriin olisi voinut käydä toisinkin, jos Novgorod olisi voittanut kilpailun Suomen alueesta, niin Suomi olisi ehkä tullut osaksi Itä-Eurooppalaista kulttuuria. Näin ei käynyt, vaan Ruotsi, Ruotsin valtakunta syntyy Ruotsin ja Suomen alueille, Etelä-Suomen alueelle, ja siksi suurin osa siitä alueesta. Tulee osaksi länsi-eurooppalaista kulttuuria. Tässä vielä koko Euroopan kartta, joka näyttää, että kuinka Italiasta Roomasta johdettu katolinen kristinusko liikkuu vuosisatojen kuluessa ensin Keski-Eurooppaan ja siitä Pohjois-Eurooppaan. Ruotsiin. Ja Ruotsista Suomeen. Vastaavasti itäinen kristinusko, jonka keskuskaupunkina oli Konstantinopoli, siis nykyinen Istanbul, se leviää täällä Itä-Euroopassa. Ja nämä kaksi kulttuuripiiriä ikään kuin kohtaavat Baltian ja Suomen alueilla. Ja Suomesta, Suomen alueen, alueesta tulee enimmäkseen osa Ruotsia ja Länsi-Eurooppaa. Mutta myös tämä venäläinen tai vanhan Venäjän Novgorodin suunnasta tuleva kulttuuri ja kristinuskon muoto vaikuttavat erityisesti itäsuomalaiseen kulttuuriin hyvin paljon. Eli Suomi on tietyssä mielessä keskiajalta lähtien tämmöinen Raja rajamaa idän ja lännen välissä. Se saa vaikutteita, kulttuurivaikutteita molemmista suunnista ja sen historiaan hyvin paljon vaikuttaa nämä kaksi suuntaa, länsi ja itä, Ruotsi, Novgorod ja myöhemmin Venäjä. Eli sitä tarkoittaa, ja se on syy sille, että Suomesta tulee osa länsi-eurooppalaista kulttuuria kertauksena vielä kolme asiaa. Keskiajalla Ruotsin kuningaskunta ja katolinen kirkko tulevat Suomeen. Suomesta tulee osa Ruotsia. Ei ole siis kaksi maata, Ruotsi ja Suomi, vaan Suomesta tulee Ruotsin valtakunnan itäinen osa. Ja samalla se siitä tulee osa länsi-eurooppalaista kulttuuria, unohtamatta sitä, että Itä-Suomeen Novgorodista tullut itäinen kristinusko vaikuttaa paljon. Ja kolmantena, keskiaikainen yhteiskunta oli tämmöinen kerroksinen, hierarkkinen yhteiskunta, jossa Ihmisille oli määrätty oma paikkansa, joko yhteiskunnan ylä-, keski- tai alatasolla. Ja se sääty, johon sinä synnyit, oli yleensä se, jossa, jossa sinä sitten elit. Eli yhteiskuntasäädyn muuttaminen ei ollut kovin yleistä. Tämä säätyyhteiskunta ymmärrettiin, haluttiin ymmärtää ikään kuin Jumalan, Jumalan tahdoksi ähm, ja, ja sellaisena sitä, sitä ihmisille myös saarnattiin. Tämä säätyyhteiskunta tulee jatkamaan elämäänsä keskiajan jälkeen vielä pitkään, kunnes se sitten myöhemmin murtuu ja muuttuu, muuttuu toisenlaiseksi. Mutta on hyvä tiedostaa, että Tällä tavalla järjestetty kerroksiin järjestetty yhteiskunta, sen juuret on keskiajassa.